tultiin takaisin voittojen tielle, tuntuu hyvältä. Tämä oli erittäin tärkeä voitto, mistä saatiin hyvät asemat nyt playereihin pääsystä. Ja taisi olla goodbye Oilersille suurin piirtein. Tämän päivän ottelu sen verran voitettiin vaarallisen pelin erikoisosaamisjoukkue, eli espoolaisen Lokin toi pikkusika hyvin hallussa. Ja en tiedä, kyllä oli lähellä, ettei tullut ruumiita tänään eränpelaajista. Hyvä peli ja meiltä. Ja meidän mun mielestä paketti pysyi loistavasti kasas tänään. Jussi oli lukenut valmentajana hyvin ja käski poikin pelaamaan hyvällä systeemillä, millä saatiin aika hyvin Oilersin pakka auki. Vielä tietenkin takumiehenä, kun meillä on Olli Riikka maalissa, niin joka pelaa tällä hetkellä korkeammalla tasolla, niin kuin mitä voi maalivahti mun mielestä pelata, niin kyllä tämä hyvältä näyttää. Ei muuta kuin jäädä katsomaan, mennäänkö me playereihin ja mihin sijoituksiin tullaan runkosarjassa päätymään. Hyvä, kiitos.